hautausmaalla katsomassa kuolleita. Tässä on kaunis hauta. Kävellä sen päällä, joo. Hei, on terveellisesti kuollut. Tunnetko, kuinka astumme haudalle? Niin kaunista. Ja matka jatkukoon. On pimeää ja sataa ja on yö ja on hyvin jännittävää. On lisää kauniita hautoja. Hei, katsokaa, siellä on kuollut ja hänen luurankonsa on tuolla syvällä maan alla. Näinhän ei saisi tehdä. Ei saisi kävellä kuolleiden haudan päällä. Siinä makaa taas joku. Hyvää yötä. Ja toivottavasti selviämme kotiin elävinä, vaikka olemme täällä kuolleiden keskellä. Ja täällä on tuore hauta, josta voisimme hakea vähän multaa tyynymme alle. Ja sitten se kuollut tulisi kotiin. Ja ehkä veisi meidän mukana. En tiedä. Kiitos.